Joo, tästä päästäänkin sitten takaysin pariin. Väylä 10, 166 metriä. Ja mielestäni tämä takaysi oli kyllä haastavampi. Täällä oli niin kuin ainakin meikäläisen tosi vaikea saada niitä pirkkoja. Ja sitten välillä oli niin kuin tosi vaikeita paaripaikkojakin. Tällä väylällä tosiaan vaadittiin tosi pitkä ja korkea oikealle kartava avaus. Että tuohon jää tommoset melkein 15 metriset puut vielä tuohon keskelle väylää, jotka niinku pitää joko kiertää tai ylittää ja sitten saada vielä kiekkokartaan tuonne oikealle. Liikaa ei voinut sinnekään mennä, vaan siellä tulee sitten noita tommosia isoja puita, jossa oksat on sitten alas asti. Eli tossa oli tommonen esimerkkiavaus oikeastaan tälle väylälle, että siinä on sitten matalempana ihan riittävä. Siitäkin on vielä mahku pirkkopaikalle. Mutta tää lähestyminen korille, tosta kuvakulmasta nyt ei ihan nähnyt, mutta niinku korin takana muutama metri taas on autti. Samanlainen aita löytyy tuolta puitten sisältä. Mut sitten on toi vielä vaikeampi osuus, että jos se jää vajaaksi tai feidaa liikaa tonne korista vasemmalle, niin siellä on taas semmoista pusikkoa, että sieltä oikeastaan toivoo, että itsensä edes löysi. Pasi on semmoisilla mitoilla, että se pääsee tosta puttaa, jolloin ei ole sitä riskiä, että se jää käteen, ei me kummalle puolelle puskaa, vaan pääsee oikeasti sen siihen korin alle sijoittamaan. Villelläkin on tullut ihan loistavasti, mutta joo, kyllä se sinnehän se menee. Tossa ilmeisesti alamäki vähän kostautui, että oli ihan normaali Stefanin suora putti, mutta kori oli kuitenkin sen verran paljon alempana, että rutiini teki vähän tepposen. Pasin lähestyminen tuli korin alle, että siitä oli helppo pirkko sitten nostaa. Tästä sitten heti seuraavaa haastetta perään. Tuossa oli tommonen, muistaakseni Mando-portti, kyllä joo. Siellä on ylhäällä näkyy toi keltainen nauha, josta menee myös vähän verkkoa ylöspäin, mikä sitten stoppaa, jos siihen nyt sattuu vähän lipsahtaa. Sitten siinä on ne puut molemmilla puolilla mandoina. Eli siitä portista piti päästä läpi. Siinä oli ihan mukavasti tekemistä. Harvempi kärkikortista tuohon lähti seiftailemaan. Siinä oli kyllä niinku mahkut siihenkin, että olisi voinut heittää semmoisen lyhkäisen avauksen ja ottaa siitä sitten seuraava heitto tonne korille, mutta kori on siellä sitten vähän kummun takana, sitten vaan muutaman puun takana, niin se etäisyyden arvioiminen ja sitten se vaati tosi jyrkän feidin loppuun, että sen sai vielä sitten niinku siihen heti puskan taakse laskeutuu, niin se oli kyllä tuolta kaukaa tosi hankalaa. Eli tästä jos missasi esimerkiksi ton Mando, se tuli nyt hienosti läpitte ja joutui heittämään sitten tosta Mandoportin edestä sen kakkosheiton, niin kyllä siitä oli sitten tekemistä taas tonne korille. Stefani haki tosta tommosen annuka. Siinä kävi nyt vähän tuuria, se meni just siitä puskan läpitte, mikä siinä korin eessä on. Eli tässä näkee noin, että nyt verrattuna niihin omiin heittoihin, niin näähän on näköjään sen verran paljon pitkällä, ettei ne tarvitse kuin putata tuohon korin alle. Itse joutui vähän lähestyynkin tuolta ja se oli tosiaan sitten hankalempi jo tuolta. Pasihan on ihan putilla. Itse asiassa siitä olisi melkein niikeliä nostettu. Mutta nyt se jäi tuohon puskaan ja niin kuin näkee, niin Pasi joutuu sieltä venyttämään, että pääsee edes niin kuin putille, vaikka on tuommoinen 5 metriä korista. Näille miehille näytti olevan aika helppo pirkkuväylä. Sitten on tämmönen mielenkiintoinen. Tässä on semmoinen iso aukea. Siihen on vedetty tommonen OP keskelle sitä.
Näkyy noin liput tuossa vasemmalla ja sitten tommonen kumpu, minkä jälkeen se lähtee laskeutumaan tuonne oikealle toi rinne. Ville pääsee aika mukavasti tuolta autin ylitte tulee forella sinne. Mutta sitten tälleen niin kuin normi oikea käden heitto, niin pitää lähteä hakemaan rohkeasti tuolta vähän puun eestä. Ja sitten vielä saada se skippi pysyy tuossa sisällä. Pasil tosiaan, se on tosi liukas kun se menee tuonne alamäkeen vielä toi väylä tossa. Niin tässä oli vielä bunker hazardi. Eli niin kauan pelaaja heittää kun se kiekko pysyy sisällä. Nyt on vähän samanlainen, mutta selkeästi vähän korkeampi ja se ei pääse skippaamaan niin kuin eteenpäin. Se pomppasi vaan vähän ylös tuolla. Sitten tässä oli ongelmana se, että jos se kiekko karkaskin liikaa tonne oikealle, niin se kyllä jäi sitten heti tonne ton ison puun alle tavallaan. Ja siellä oli metrin korkeudessa nuo alimmat oksat, että ei ollut helppo paikka sielläkään. No nyt lähdettiin selkeästi sinne oikealle. On kyllä sen verran matala, että saattoi mennä sieltä alitte. Pelissä on ainakin. Joo, tuli sen verran läpitte sieltä vielä, että Karl pääsi siitä mukavasti peleille. Lähestymisheittokaan ei ole helppo. Siellä on semmonen tosi pieni saari korin ympärillä, missä etureuna oli aidattu. Eli sinne ei voinut niinku skipillä mennä ja sitten takaa se oli auki, jolloin niin taas jos se kiekko tulee sinne vähän skipaten, niin se äkkiä liukuu sieltä pihalle. Tosi semmonen kans henkisesti niinku vaativa lähestyminen tässä. Ville forella pystyy pelaamaan tän aika safetysti sen avausheiton. Kakkonenkin oli tommonen, että heitetään korkeaan ja annetaan se vaan tippua siihen. Eli ei oikeastaan minkäänlaista riskiä niiden skippien kanssa. Pasilla lähtee vähän liitään kiekko ja siinä on se takareuna auki. Mutta oli sen verran lyhyt, että ei kuitenkaan liukunut tuolta pihalle. Tässä näkee ton, että ei ole niinku, olisiko tuossa 6 metriä halkasi, tai siis niinku säde tuosta korista tonne autin reunalle. Tämän jälkeen tuo puistossa tehtiin pieni kävelylenkki. Mentiin semmoisen rotkon ylitte toiselle puolelle, missä pelattiin pari väylää. Ja tässä on nyt semmonen, missä sai sitten heittää kunnolla. Toi sähkömasto tai tolppa tossa, niin se oli mando. Sen vasemmalta pitää kiertää, sen jälkeen väylä kartuu vähän tonne oikealle tuolta puiden välistä. Ja siellä on sitten korineessa semmonen, tai oikeastaan 2 semmoista ruusupuskaa tai piikkipuskaa, niinku, että jos sinne heitit, niin sieltä ei kyllä kiekkoa saanut pois. Tällä puolella oli muutenkin semmosia piikikkäitä puskia, tuossa seuraavalla väylällä tulee, no tästä näkeekin tuo kuvan takana tommosia matalempia, niin sieltä oli melkein toivotonta lähteä yrittämään niitä kiekkoja hakemaan. Tässä on nyt Karlilla kakkosheitto. Se jäi sen verran kauaksi, että se pääsi heittämään noiden puskien ylitte tosta. Et enemmän tässä on oikeastaan ongelma on se, että jos sä heität todella hyvän avauksen ja pääset pitkälle. No toi oli sitten autti. Pääsit todella pitkälle tässä avauksessa, mutta jääkin vähän väylästä sivuun, jolloin et jää tuohon aukolle. Vaan joudut sitten hysseen tai antsaa hakeen tuolta puskien ja puitten välistä, niin siinä oli taas semmonen haasteellinen paikka. Pasillakin oli ihan hyvä pitkä avaus, mutta no okei, tästä pääsee se hysse hakeen just, mistä puhuin. Et sit jos heittää tonne vähän pidemmälle ja se houkuttelee enemmän heittää sitä suoraan, niin siinä oli tosiaan sitten kans tekemistä. Siitä oli ihan hyvä heitto sitten tosta. Muistaakseni tuossa oli
Nyt en nähnyt, että niin menikö se vaan auttiin vai missasko se samalla sen droppari, tai siis ton mandon siinä. Mutta ilmeisesti se oli vaan autti ja se jatkoi siitä autin reunalta toi Stefani ja pääsi sen takia heittämään siitä ihan hyvin. Tässä ei nyt niitä puskia näytetty lähempää, mutta tosiaan oli kyllä semmosia piikkipuskia, että sieltä kun kepillä koitti ottaa niitä pois, niin ne kepit jäi yleensä sinne vielä sinne puskaan jumiin. Tässä on nyt semmonen kori on tuolla kaiken tämän viherien perällä ja vähän vasemmalla. Tosi pitkä kapone par 4 ja tossa nyt Pasi ja Ville pelaa tolleen optimisti väylää pitkin. Tässä nähtiin myös semmosia, että lähdettiin heittämään tuolta sitten oikein kautta pitkiä isoja heittoja. Ja no Stefanikin koittaa se nyt ei ole ihan niin pitkä. Tässä haetaan tohon safetysti tohon lippumiehen kulmille. Tuli sisälle ilmeisesti juu. Mutta nyt se jäi sitten. Pitää heittää toinen hysäri kans sieltä ton edellisen väylän kautta. Eli tuolta olisi optimaalista tulla tuohon väylälle asti. Tuossa on semmonen aukko. Nyt se tuli siitä hienosti ja jäi keskelle väylää. Mutta tässä ei tosiaan kakkosheitto on ihan yhtä vaikea ja vaativa, että tommonen Pasillakin varmaan veikkaisi, että melkein 90 metriä jäi vielä. Nyt se kiekko ei tullut sieltä takaisin. Tuossa on tommosia kapeita pitkiä puita tuossa koko oikein reunan. Ja se otti sinne vipsun ja jäi sinne oikealle. Villelläkin osui puuhun, mutta tipahti tuohon väylän puolelle sitten takaisin. Tässä niin kuin veikkasinkin, niin Stefani lähtee heittämään toista hysäriä sieltä sitten vielä puitten takaa. Ja se tulee ihan mallikkaasti tonne puttipaikoille. Karli oli saanut sieltä oikein kautta sen verran pitkän avauksen, että jää tommonen helpompi lähestyminen sitten enää. Ville harmitteli jo äsken sitä lähestymisheittoakin, että kun se upsi vähän karkas sinne oikealle ja jäi mittaa pois. Pasilla oli sama juttu, että se osui niihin puihin oikealla ja niin ei sitten sen takia jaksanut ihan korille asti. Siinä oli Karlilla hieno pirkku tälle väylälle. Siinä kävi Stefanilla vähän tuuria, mutta sisällä on jälleen pikkasen jäykäksi näytti jäävän se putti, että se ei mennyt ihan suoraan keskelle koria, mutta sisällä on jälleen. Sitten väylä 15. Tässä oli mielenkiintoista. Tuossa on nyt kameran eessä. Siihen jää semmonen lampi, minkä yli nyt helposti tulee kyllä. Mutta sen jälkeen on sitten täällä taas isoja puita, jotka korkeat heitot blokkaa. Tai sitten tietysti jos ei osu tuohon aukkoon, niin siinä on vasemmalla ja oikealla puolella on puut, mitkä sitten stoppaa taas sen kiekon tonne autin puolelle. Eli tuossa kuvassa ruskeampi puu niin on tavallaan sen aukon toinen laita. Pasi tulee kans hienosti tuosta aukon läpi, näköjään vielä sen verran matala, että ei se roikko-oksa sitä pysäyttänyt. Piippo hakee sitten vähän korkeampaa foreantsaa tuolta. Ja sillä pääseekin sitten melkein riskittä, jos vaan kättä riittää niin pitkälle.
Stefanilla jäi tuonne lyhkäiseksi, joutui hakemaan tuolta oikein kautta enemmän hyseriä tonne. Pasikin on tällä kierroksella semmoisella paikoilla, että tuolta joutuu semmoista pommihyssejä hakemaan, mutta toi kori on vielä sijoitettu semmoiseen vähän niinku koloon. Eli vaikka tuolta heittää se hyssen tuohon korin eteen, niin sitten toi kori on vielä tuommoisessa mettäsyvennyksessä, että sieltä ei hyserillä pääse ihan korille asti. Ellei sitten mene mettän läpi ja käy vähän tuuria siinäkin. Nyt en nähnyt ihan mihin se Villen kakkosheitto meni, mutta periaatteessa sillä forella se saa sen ässättyä sinne vaikka perille asti. Stefanilla tosiaan karkas sinne oikealle ja tässä näkee vähän sitä ryteikköä. Että jos karkaa niinku korilta vähänkin sivuun, niin sieltä ei välttämättä sitten enää niinku hyvä, jos sieltä pääsee pois. Tuossa on itse asiassa seuraavalla väyrällä on niinku vielä pahempi kohta, jos kiekko karkaa. Eli siellä on semmoinen oikein, sanotaan 2-30 metrin rotko väylän vasemmalla puolella. Ja sitten jos se sinne rotkoon menee, niin siitä pitää mennä ensin vielä semmoisen piikkipuskan läpi, että pääsee edes kattelemaan, missä se on. Se rotko on tuossa tosiaan tuolla viimeisellä kolmanneksella tuo vasemmalla puolella tuosta korista. Tämänkin väylän pystyy niinku pirkottaan ihan parilla lyhkäisellä kontrolliheitolla. Noilla kaverilla tosiaan riittää kyllä kättä niinku päästä jopa sinne kakkospaikoille ja ottaa sitä iikeliä tästä, mutta siinä on just ne riskit. Eli tässä nyt nähdään, että toi on suht iso toi aukko tuossa, mä sanoisin, että semmonen 15 metrinen jossain tuossa 80 metrin kohdilla. Mutta jos se flippaa tonne oikealle, niin sä oot ton puskan takana, ja jos se taas on liian avoin, että se menee tonne vasempaan laitaan, niin sieltä pääsee kyllä sitten jo tonne mettän keskelle ja siellä saa toivoa, että se kiekko tipahtaa tuohon reunaan eikä tosiaan sukella sinne. Tää oli niitä harvoja väyliä, missä meikäläinen avasi forella, että heitin niin kuin foren tuohon aukolle ja sitten midarilla korille ja siitä pääsin koittaa joka kierroksella pirkkoa. Varmaan myöhemmin näette, mutta sen verran voin kertoa, että Lisoten avausfinaalissa niin oli tuo pidemmällä kuin toi korin tasolla tuossa oikealla tuo tiellä. Että helppo kakkonenhan tää on. No niin, pari väylää jäljellä. Tähän tuli oikeastaan semmonen, tää oli todella lyhyt väylä ja reenikiessillä helppo, mutta aika monta elementtiä tähän tulee, että tästä pitää heittää tosi matala. Sitten tonne jää vielä korin eteen noita puita, niin kuin mitkä pitää selvittää, että pääsee niin kuin sinne puttialueelle. Ja niin jotenkin tää tuntuu vaan kisassa itsellä ainakin niin kuin semmoiselta, että siinä on tosi vaikea, niin kuin tossakin näytti Stefani, että niin kuin se kiekkoa saada liitää. Kun sä joudut heittämään sitä niin kuin alaspäin, niin silti siihen pitäisi saada niin kuin vähän airboundsia, että se liitäisi tonne korille. Kyllä tossa muistaakseni niin kuin pääsi upsilla tuolta ylittekin heittää. Ja katsotaan mitä me nähdään Villeltä. No kyllähän se upsi sieltä tulee. No se lähti rollaa vähän pidemmälle, mutta
Mutta hyvin meni läpitte kuitenkin, että siinä on eessä niin paljon puskaa ja puuta, että niinku kyllä se oli aina hyvä, jos niinku oikeastaan pääsi tolle puolelle. Muut nostelikin tuosta helppoa pirkkoa, Villellä jäi vähän puttivajaaksi. Niin kuin se harmittelikin sitä rollia, mikä siinä upsissa tuli. Tässä on sitten kisan viimeinen väylä. Tässä tulee se rotko tonne vasemmalle ja koko oikea puoli auttia. Pasi lähtee hakemaan siihen rolleria. Siinä on etuna se, että siinä saa mittaa tuohon avaukseen sen verran, että tosta voi päästä sitten jo kakkosheitulla suoraan korille. Stefani hakee tommosen 7 ratkaisu, joka meni ihan hyville paikoille kanssa, mutta tossakin on se, että se ei saa mennä liian lähelle tuota tenniskentän reunaa. Siinä taas osuttiin tuohon kulmatolppaan ja nyt ollaan pahassa paikassa. Tossa kohtaa toi mettä vasemmalla vielä kapenee, että jos ennen sitä on tuo vasurissa, niin siinä joutuu kyllä tosi ison mutkan niin kuin tuleen, että pääsee takas väylälle. Villellä kans fore karkas sen verran, että ei tullut takaisin. Ville ei ole onneksi tippunut sinne monttuun, mutta joutui tosiaan tuleen tommosella lyhkäisellä sormirollerilla sitten vaan sieltä pihalle. Karlilla taas jäi niin hyvin siihen tilaa, mutta lähti ahnehtiin ehkä liikaa. Tossa on kans kulmassa tommonen piikkipuska, minkä se taisi kyllä nytten kiertää kiertää toi äskeinen heitto. Stefanilla tosiaan se oli kuitenkin sen verran lyhyt vielä, kun se oli semmoinen safety-annukka, että tosta tonne korille asti on kyllä vielä hankala päästä. Villellä kävi nyt tuossa kolmosheitossa vähän samalla lailla kuin avauksessakin, että niin selkeästi karkas liikaa vasemmalle. Ei kummassakaan ei tullut kunnon feidiä takaisin väylälle. Pasi pääsi jo sen verran pitkälle, että se lähtee hakemaan tuolta sitten suoraan korille. Ja siinä oli kyllä loistava suoritus. Karillakin on jäänyt sen verran hyvin tuohon reunalle vielä, että pääsee kokeilemaan, mutta tää näyttää nyt aika taistelulta tää väylä Karlin osalta. Siinä jäi vielä lähestyminenkin vähän ajaksi. Tälleen alkaa olla nyt sitten ensimmäinen kierros 2014 Euroopan mestaruuskisoista käytynä. Siinä Stefan Müller. Pasi Koivu tosiaan pelasi kyllä hienosti tämän viimeisen väylän. Niin, tosi loistava avaus sieltä hieno lähestymisheitto ja kolmonen tälle väylälle, niin siinä on kyllä hieno suoritus. Ville Piipola ei ollut paljon siinä tehtävissä, se viimeinen oli semmonen lähäri tuolta mettästä vaan tuohon viereen. Karlilla taas oli ne heitot tuossa niin vähän joka kohdassa mettäreunassa ja se koitti sieltä niitä paikata. Upeat oli maisemakin kyllä tuolla ja kelitkin kohdillaan. En muista edes, että olisiko sadellut mitään. Itse asiassa kyllä siellä muuten sato, mutta aika kultaa muistoja. Hieno reissu oli. Toista kiessiä odotellessa.